Kreetalla Akion Nikolauksessa. Tässä on ihan meren yhteydessä tämmönen järvi, mikä on ollut ihan erillään oleva järvi. Tää on halkasijaltaan parisataa metriä ja noin 150 vuotta sitten tää on kanavoitu tuohon mereen. Tuon sillan takana on meri. Ja tästä järvestä virtaa vesi koko ajan tonne meren päin. Ehkä parikymmentä kuutioa, 100 kuutioa minuutissa. Tulitikkuja heittelin veteen, niin vie aika vuolasti tonne päin. Ja järvi on halkisijaltaan parisataa metriä, mutta syvyyttä on 64 metriä. Tänne on kuulemma saksalaiset sota-aikaa vuonna 1944 niin upottanut omia rojuja. Siitä ei ole varmaa tietoa. Ihmettelen, että miksei siitä ole varmaa tietoa. Samaten kuin siitä, että tänne tulee niin kuin lähtee sen vettä tuolta maa-alta. Ja jonkinlaisia yhteyksiä ovat veikanneet, että täällä olisi jokin tulivuorekraateri, että tää on käyttäytynyt Vesuviuksen purkauksissa, niin jotenkin oudosti tää järvikin. Mutta semmoinen. Siinä on se kanava.